Huomenta. Sitä on taas viikko edennyt sen verran, että ollaan perjantai päivässä menossa nyt. Mulla onkin tälleen se perjantai aamuna tällaista tosi mukavaa pieni puisto mäntyaukko ihan tasaisella maalla, mitä on päässyt tekemään tässä näin nyt, niin semmonen herkku pala niin sanotusti. Olisi tehnyt mieli vähän kuvata myöhemmin tuossa päivällä tätä näin, mutta tämä nähtävästi loppu, niin mä ajattelin, että pakkohan se nyt, jos tästä haluaa vaan kuvata jotain, niin pistää kamera pyörimään tälleen aamuhämärässä jo. Joo, tänään pitäisi vähän kertoa taas, että miten tämä viikko on mennyt. On vähän ollut sellainen huono viikko niin sanotusti. Siis kone on toiminut muuten ihan hyvin, että mekaanisesti hyvin ei ole ollut mitään ongelmia sen puoleen, mutta tietokoneen ohjelmat nyt on ruvennut reistaamaan sitten. Vai liekko sitten kääntäjässä vikaa, mutta sanotaan nyt näin, että nätisti, että 10% tämän viikon työtunneista niin on ollut puhelimessa ja etäyhteydessä, niin tuonne Ponssille ja milloin UPM-konttorille, ja parhaimmillaan on ollut meitä tässä 4 henkilöä samassa puhelussa yhdistettynä ympäriinsä, kun ollaan yritetty selvittää, että minkä takia APT-tiedot ei nyt toimi ihan oikein sitten tässä näin, että käytännössä juuri silloin ei pysty tekemään töitä, kun toinen henkilö jostain muualta käyttää tota minun tietokonetta, niin on ollut vähän sellainen ahistava viikko urakkapalkkalaisena. Mutta en tiedä, kyllähän mä tunnit laitan nyt ylös noista, jota tuntipalkan noista. Eihän tässä mitään järkeä, että minä täällä olen niin sanotusti teen kehitystyötä ilmaisin täällä urakkapalkkalaisena. Sehän nyt on selvää, että kun tuo 5G tuli tähän motoon, että jossain vaiheessa tulee varmasti jotain ristiriitoja joidenkin ohjelmien kanssa, niin niitä ei oikein pysty välttämään, ja en mä tiedä, en noita nyt pysty oikein tulla tehtaalla tuommoisia testaamaan, että pakko se on täällä luonnossa sitten täällä metsän siimeksessä kuskien ajaa viat ulos, että silleen se vähän tahtoo tuo käytäntö olemaan, vaikka ne kyllä siellä parhaansa tekee, niin aina jää jotain ihmeellisyyksiä näihin tietokoneisiin. Onhan se älyttömän ärsyttävää, kun alla on tosi tehokas hakkuukone ja sit vaan joudut istumaan siellä kyyvissä niin sanotusti. En tiedä sit mikä.
eilen herkesi tiedon siirtotoimimasta tuosta tietokoneesta ihan ykskaks yllättäen. Ihan oltiin Ponsen yhden miehen kanssa etäyhteydessä tuon tietokoneen kanssa ja sitten päätettiin, että käynnistetään koko softa. Että sammutetaan tietokonekin ja käynnistetään kaikki uudestaan. Se on semmoinen vähän sellainen epätoivoinen konsti, että josko se auttaisi. Monestikaan se ei auta, mutta tällä kertaakaan se ei auttanut. Mutta sen jälkeen ei enää tietokone ei suostunut ottaa. Tuolla on kyllä mutkaa, niin pitäisi antaa pois. Tietokone ei vaan yksinkertaisesti suostunut yhdistää uudestaan etäyhteyteen. Eikä tuo SIM-kortti ei jostain syystä nyt niin yhdistä. Tämä on Elisa-kortti sama kuin minun puhelimessakin, niin puhelin toimii ihan normaalisti ja lopulla taas sitten päätettiin tehdä silleen niin, että laitettiin minun puhelimesta hotspotti päälle ja Vivi-yhteydellä tuo tietokone sitten siihen, niin saatiin selviteltyä noita vikoja sitten. En ole varma, oliko noissa vanhemmissa tietokoneissa ja vissiin, onkohan niissä vielä edes mahdollista ottaa tolleen Wi-Fi-yhteydellä. Siinä jää nyt mutka ihan latvaa, jos tekee tukin siitä, niin on pakko ottaa. Ui, tämähän on mutkainen puu. Niin, oli just sanomassa, että ei muistaakseni olla vanhoilla tietokoneella. Tai ei ainakaan itselle sattunut kertaakaan silleen, että olisi tarvinnut omaa puhelimeen kautta mennä tuohon tiedonsiirtoon. Ja tuokin on jännä homma. Sama on tuo. Samalla tuli tuommoinen vika, että tämä tietokone ei enää hälytä näistä tukkimitoista, vaikka on ne äänet päällä tuolla tukki- ja kuitumitoista, niin sen takia se on nyt vaimennettu, että en tiedä mikä sitä. Tuossa on myös jyrkkä muutto, niin siitä otettava kuitu. Joo, mutta joskus se on tää metsäala tällaista. Ei sille minkä maha. Mut nyt tässä on ihan mukava perjantai, jossa on kyllä niin hemmetin hyvää mehtaa hakata tämmönen, ettei paljon parempaa oliskaa. Pikkasen isompaa saisi olla, niin tulisi muuttoja nopeampaa, mutta ei nyt suhteessa kyllä. Sillä nyt ei ole väliä, kun urakkapalakalla se menee tuo taksa, niin litrakoon mukaan, niin ihan sama hankkisi. Varmasti kuski tästä. Oli se nyt vähän isompaa tai pienempää, mutta onhan tää tällaista kevyyttä hakattavaa tää on koneelle ainakin. Voi ihan huoletta puottaa ilmassa ensimmäistä tukkia tuosta jo syöttämällä. Tästä taitaa tulla vähän pitempikin. Pääsee vähän testaamaan tämän koneen nopeutta ja tällä viikolla on kyllä säädellyt kouraa jonnin verran ja sain mielestäni aika mukavan siitä nyt mieleiseksi, että ainakin paljon parempi tässä vaiheessa. Ottelee niinku tosi nätisti nyt tää
alkaa olla vähän sitä samaa tasoa mitä vanhan koneen koura. Lisäksi kun tää nyt on vähän nopeamman tuntunen syötöltä, kun se niin oikein ilo laskee nyt tässä näitä puita menemään. Jännä homma, kun tuo tosiaan nuo äänet ei toimi nyt tuossa mitalle ajolla, niin just tuntuu, että mieltä ei heritä käyttämästä kokonaan niitä. Jotenkin tuntuu, että tämä melkein parempi tehdä tälleen. En mä tiedä, jääkö sitä jotenkin alintajuntaisesti niin sanotusti aina huottamaan sitä ääntä, että sit painaa sitä sahaa, mutta kun tässähän on puoliautomaattinen saha, niin sitä ei voi pistää tuon sahan päälle jo ennen kuin tuo mitta olisi ajanutkaan tuo koura, niin jotenkin tuntuu tuo katkonta niin kuin, ihan kuin se olisi vähän itsellä nopeutunut, tai sitten sitä vaan, tai sitten se vaan on, kun tänään on tällainen hyvä päivä, että mehkeet pelittää, niin sitä laskee niin innossaan nyt menemään tässä näitä puuta, niin jompsin kumpsin. Mutta otetaan kuivu. Lunta on tosissaan vähän sadellut tuota tällä viikolla tässä näin. Tässä nyt on siinä missä tuon viikon ensimmäisen video tein sillä lumipyryssä aamupimeessä, niin siellä oli minusta vähän enemmän lunta kuin tässä, vaikka ei tää nyt oo vissi, onko tästä edes 10 kilometriä sinne edelliselle työmaalle matkaa, niin se meni poikki. Aika nopeasti on mennyt vissiin lumikurun laita sitten jossain vaiheessa sitten aika tuosta likiä. Taas tuolta vaikka tuo ensi alta pois, niin tulee vähän tilaa tuohon. Poika-oksa, koska tää on tässä, sehän laittais oleva poika-oksa tuolta hyveeltä lähtevä poika-oksa. Tuossa, mutta jätetään se tuohon tukiin päähän, kun se on noin loiva. Minä ei meinannu löytyvä heti kattosu kohtaa nähtävästi, kun ei meinannut mennä poikki. Näin mukavasti ne hommat sujuu, kun on huippusavoittaja. Koneet toimii, niin tästä rupeaa jäämään jo tiliä itsellekin tällaisesta työskentelystä. Siinä on vähän mutkaa, niin otetaan se pois. Ei mennä mennä mittaakaan kovin nopeasti tuohon. Varmaan mutkaakin tuohon mahapoja pohra. Tähän takaa terään laitaa kiinni, kun se meni tolleen nykäyksittäin. Tässä vähän jotain mutkaa, mutta ei täältä olla niin pahaa, etteikö siitä voisi tukiin tehdä. Itse minä en ole muistanut katsoa, että kuvaako tuo mottikamera kunnolla. Nyt
Voi paska. Pitää se arvata, ettei se tällekään videolle ihan kaikki napsahtanut kohilleen, mutta ihan paska haile mulle nyt, että tuo tippuu tuo juurakko tuohon risuun kasaan, jos mä tuon jätän tuonne kouron väliin. Maanomistaja haluaa itse tästä kerätä risut, niin yleensähän tällaista männiköistä ei oteta. Tai vaikka otettaisikin, niin ei sitä yleensä makseta mitään, ainakaan metsäomistajalle. Ainakin umpila on yleensä ollut silleen niin, että ne maksaa vaan kuusen oksista. Nyt jäi kyllä harmittamaan niin pirusti tuo mottikamera, kun en muistanut heti alussa katsoa sitä, että toimiiko se kunnolla, mutta pienestä se mieli nähtävästi pahoittua itselläkin aina välillä. Selvensi läpi, mutta se jäi niin hyvin tuohon noin, että olokko. Tätä menoa kiritään tekemään tätä kopalsta tästä loppuu tälle videolle, jos ei mitään ihmeitä satu. Vähän pakkia, niin on tilaa laittaa kouran helpommin. Tuohon peletettävä jättöpuitakin muutama. Olisiko tästä kaksi spaneeri? Vielä löytäis paikan mihin tukistan. Sinne. Kaksi haara. Mitä tapahtuu? Lappani pistyä sinne oksien väliin. Tänne on jäänyt nähtävästi muutamia. Pölökkyjä alle, tai siis runkoja, ei pölökkyjä. Hirveen juokseva kuiturunko. Tässä metässä ei ollut yhtään ainutta lahomäntyä, niin minäkin uskolla toisia puita tehdä tolleen, no ettei tule lahoa katsottua sieltä niin. Yleensä tulee katsottua männystäkin aika pitkälti tuo laho. Tai ainakin sellaisessa savotassa kannattaa katsoa, missä niitä on vähänkin, mutta tässä ei ole yhdessäkään puussa ollut, niin ei ole niin väliä. Siinä ei riitä paksu tukki, mitään kuitua. Tuosta pitäisikin muistaa kysyä tuosta. Ei sitä riitä paksuus tukkiin nähtävästi, piti ottaa tuo tyvimutka pois, hoppui. Sekin oli kuiturun. Niin, pitäis muistaa kysyä tuosta. Tuosta noilta Ponsen ukoilta, kun seuraava kerran soittelee, että miksi tuo koura ei lähde välillä syöttämään, kun puu kaatumassa. Onko siihen tehty joku turvallisuusjuttu, kun se jostain syystä se ei heti lähde päälle?
pitää joskus painaa 2 kertaa puulajia, että se lähtee. Se voi olla, että siinä on joku semmonen homma, että... Tai sit se on joku asetusjuttu taas, mikä on piilotettu johonkin. Nyt teki painoin mäntyä, niin ei lähtenyt syöttämään. Sen pitäisi lähteä samaan tien syöttämään, niin... Jotenkin veikkaisin, että se saattaa olla tuo, että se niin pitkään, kun se pysyy tuossa tilttianturi kohilla tuo kouran liike. Sitten kun se niinku tunnistaa, että nyt se on kaatunut niin paljon tuo koura, että se ei ole enää sen anturin alueella, niin sitten lähtee vasta syöttö päälle. Se voi olla just, että silloin estetty, ettei maata vahingossa maahan syötä tuolla kouralla puuta. Vanhassa koneessa ei ollut sitä ominaisuutta ainakaan niissä vanhoissa ohjelmissa. Mä tiedän, että jos on tullut päivitysohjelmaa, niin saadaan niihinkin toimimaan se. No nyt lähti, kun puotti vähän pitempään. Tehdään tuonne koneen takaosaa puita nytten. Pikkaset terätykset. Vähän hätäisesti vein. Tuossa on vissiin pientä mutkaa, niin otetaan siitä. Tuossakin on mutkaa, niin siitä poikki. Jäi kuin ristikkäin. Sitten otetaan vähän takaisinpäin, kun saatiin tuolta etuviistosta tehtyä, niin vieläkö tästä 2 tulee? Perskele, milli alamitti. Tehtiin pakkokatkaisu sitten. Ois mennyt muuten miun moka olisi ollut, että olisi mennyt paksua kuitua tullut, niin se on hyvällä tuurilla, se on vielä yli, jos se menee tuonne tehtaalle, niin ne ei välttämättä raakkaa sitä. Mutta jos nyt raakkaavat alimitan takia, niin se on lyhyin mitta ja noin kapea juokseva puu, niin eipä tuosta nyt montaa promillea tuu. Tai no, siis promilleista voi puhua prosenttia. Ei varmaan edes 0,1 tuu yhdessä kuormassa tuommoisesta. Otettava uudestaan tuo rungon kuittaus, kun ja nosti sen tolleen pystyyn tuolla kouralla, niin se ei osannut nähtävästi tehdä sitä. Ei ollut niin sanotusti koura auki ja tiltti pystyy toiminto samanaikaisesti tarpeeksi pitkään päällä, niin se ei osannut kuitata uutta runkoa. No, nyt meni pitkää mittaa. Meinaa maltti loppua kuskilla, että olisi jo kouraa viemässä johonkin suuntaan. Uudesta yksi taaksepäin, ettei ainakaan alamitta. Tuohon vasemmalle mieleen, että ei jättöpuita tuolta koivuista ja pari kuitu mäntyä, niin ei me isänä rahapuita sitten siihen. Siellä oli yksi latva katkennut, nyt siinä näkyy olevan noita kuivanneita.
Tuossa on yksi koivu, niin otetaan se nyt tässä välissä. Jäänyt alle. Tässä se tehdä tuonne kuitujen tuolle puolelle kummiskin, jos tulee tukkeja tuohon viereen nyt. Tässä on kyllä vähän turhan pientä tää puu. Äsken oli vähän parempi. Vaikka tuo seuraavaksi. Kohta ne menee tuonne valmiiksi tehtyjen päälle, niin yrittää tuohon risukasan suuntaan noita latvoja vähän saada. Se tuonne pomppastuu. Kuitu. Siitä just hätää se tuli tukki. Kohalta poikki ja loput kuituu. Onko tää nyt kuivannut? Ei tässä ainakaan latvaa ole yhtään. No, oli se kuivannut. No, ja tee tähän se maahan ja tuosta sitten otetaan tuo seuraavaksi. Tässä on vähän levottomuutta tässä puussa, minkäs mittaisia tästä nyt uskoltaa tehdä tuosta. Ja varmaan tulisiko sitten vielä 4-metrinen tuli. Joo, tuonne jo näki tuossa noin, että nyt se tekee sellaisen liikkeen, että se haluaa vaan hypätä johonkin hevon perseeseen niin sanotusti. Se oli sellainen kapula sitten, mieltymykset silläkin. No, irtova sieltä. En halua sinua enää tänne mukaan. Tuo koivu. Pitäisköhän sitä sitten lähteä tekemään jo. Otetaan tuo yksi kuitukoivu tosta, niin lähtee tekemään tuonne toiseen suuntaan. Takaisin päin vähän niinko ja sitten ruvetaan katselemaan noita jättöpuita. Tuli vielä yksi, ja onks tästäkin nyt vielä yritettävä? Noin, ja vielä otetaan tää kuitukoivu tästä. Sitten laitetaan kippa ympäri ja lähdetään takaisin päin. Tässä kääntymässä vaikka täällä näin. Voi, minun herkkupalsta jää nyt kyllä
tai jää siis vaan loppuun kohta. Onneksi tuolla on vielä toinen kuvio, mutta se ei tajaa olla ihan niin hyvä. Siellä on enemmän koivua. Näkyy tulla eessäpäin sitten. Jos otan tämän tästä ensi eestä. Tää oli pikkasen alta hehtaari tää alue tässä näin, mitä teen, niin tähän pitäisi näitä jättöpuita jättää silloin semmonen vajaa 10, yli 10 senttisiä rinnan korkeudelta, niin tuosta jätetään kohta nuo koivut ja viiaa vaikka pari kuitumäntyä. Niin vähän kallellaan tuonne. Väärän mittaisen valikoin tuossa nyt ja siitä piti muuttaa. Niin heilahti se kikkalikka läpi, että ei mitään. Hyvempi. Siinähän on koroa tuossa. Otetaan koroa pois. No vitsi lahoakin vähän. Meniköhän liian alas nyt? Melkein multaa mukaan. Ai niin, siitähän minä meinasin mainita, että jos te on vielä huomannut, niin hittolainen miehän on saanut lopettaa tuon kantokäsittely. Sitten ei tukko yksi enää. Joo, silloin kun tein sitä edellistä videoa ja mainihin siitä, että pitää sitä kantokäsittelyä vielä, että jotenkin hassulta tuntuu. Ei tarvinnut montaa tuntia uotella, niin tuli komento, että kantokäsittelyn saa lopettaa. Toisaalta piti vielä pari päivää käsitellä, kun mulla oli tankki täynnä kantokäsittelyainetta tuossa noin, niin olihan se käytettävä tyhjäksi. Kun se aineen pirulainen ei kestä pakkasta. Sittenhän se särkee kovalla pakkasella, mutta kestää se vissiin jonkun kymmenkunta astetta reiluun, vai 14 se on se tarkka. Mut sitten jäätyy ja sitten saattaa särkeä kantokäsittelypumpun, millä tuo toimii tuo. Ja sitten saattaa se särkeä vaikka säiliönkin, jos tuo täynnä. Muovisäiliöhän se tässäkin on. Niin. Ja jotain muutakin. Ja se pakkasen pirulainen osaa olla sellainen. Varmaan tuo kantokäsittelypumppu semmonen. Onko se nyt joku painepesuri pumppu vai mikä hemmetti? Joku ainakin puhuu, että se on sen tyylinen pumppu. Niin ei ole varmaan ihan nimittäin ilmanen, jos senkin joutuu ostamaan. Tai eihän näihin vehkeisiin niin alta 1000 euroa oikein mitään. Että mennessä varaosahinnat on hyvin hinnoiteltu. Olisi voinut kyllä ottaa vähän lyhyemmän, mutta meni jo. Se on peli menetetty, ei enää voi sille minkä. Tuossa on koura takana nuo puut levällä, niin tein aamulla otantaa sinne. Mulla oli siinä pari muutakin runkoa tulla toisella puolella, mutta ne on, niihin on puitu. Hetkinen, jättäisikö
ei jätetä tätä, kun tää ei edes olla 10 senttiä. Niin, tässä on nämä jättöpuut nytte. Ei kyllähän kovin kaksinen jättöpuuryhmä tääkään. Mitäs siinä on? 2, 4, 6. Vai eikö? No se just riittää, jos teetään tuo yksi isompi mänty tuohon vielä. Niin. Toisaalta mulla tuo toinen kuvio tuolla, niin jos ei tähän kuviolle riitä tässä, niin sieltä voi jättää vähän enemmän. Ja sitten ne kelepaa niin kuin tämänkin kuvio jättöpuihin nekin. Että jättöpuut ei tarvitse olla niin sanotusti kuviokohtaisia, että jos on tälleen kaksi kuviota tässäkin samalla kerralla hakataan, niin ei ole pakko jättää välttämättä toiselle kuviolle kummankin kuvion jättöpuut. Että semmosia sääntöjä näissä on. Kylläpäs vuolas ihmeellisesti. Onko tuossa nyt noin jyrkkä mutka vai näyttääkö se vaan? Kyllä siinä on niin jyrkkä mutka, että otettava yksi paksumpi tyvikuitukin tässä. Jos terää vuolassa, niin tuo olisi mennyt tukkina ihan silleen, että vahingossa olisi tehnyt rakkituki siitä. Ja uskokaa ja älkää, että niitä varmasti tulee aina joka savotalaa melkein niitä semmosia. Siinä ei riittänyt enää toiseen tukkiin. Ei tukkii, kun kuituu siis paksuutta. Tessahaks tässä. Saatiin. No se taas tuo kuitu. Otanpa kuitu nyt vaikka ainakin tähän. Tuohon tehdään nämä loput puut, niin samaa kasaa. Sitten onkin tämä kuvion valaamis ja sitten on tämä videokin valaamis. Siinä on vähän mutkaa, niin siitä poikki. Pari vähän isompaakin puuta tähän loppuun. Eihän näin nyt isoja on, mutta aikamoista hammastikkuahan tuossa välillä hakattiinkin jo. Niistä tää 3 pitkälällä pitää. Siitä se kääntyy yksi takaisin päin vielä. Niin ihan hyvä tukki sitten. No. Koitahan nyt löytää se kuitu sieltä. Sitten taitaa tulla 4 tukkia sitten. Oliko noin iso puu, että oikein terähti vähän? Se oli mitta olisi ollut ihan kohdallaan sen, kun olisi antanut mennä vaan. Mutta ajattelin nyt varmuuden vuoksi varmistaa sen. Paska! Se katkes. Saahanko me tästä tukki? Saa. Katkespa hyvältä hollilta. Kerrankin kävi tuuri. No, nyt näyttää kone ihan väärää suuntaan. Mehän tuonne päin ennemmin. Sitten tehdään vielä nämä 2 puuta tähän samaa kasaa. Pidetään tästä vähän matalemmalla. Nyt niin ei hyppyytä niin paljon.
Se onkin ihan hyvä, että tulla toisella kuvilla koivuakin, nimittäin alkaa olla tätä mäntytukikapulata tulloa nimittäin niin paljon, että siinä kun on tuo sininen väri, niin se voi loppua vuoron aikana. Tämmönen uusi kone, niin tää vähän tuntuu antavan reilulaisesti, vaikka tätä voi säätää tuolta, niin tuntuu loppuvan hirmu herkästi. Vanhemmiten kun koura on vähän laiskistunut, niin se ei anna vissiin enää niin räväkästi tätä väriä, niin sitten tahtoo riittää tehdä vaikka pitkäkin päivä pelkkää mäntytukkiakin. No niin. Olisiko se tämä video tässä? Tuolla näkyy seuraava kohde. Tuolla eessä päin. Siellä näkyy koivua ainakin tällä lajilla olevan. Niin minä jatkan siitä. Mutta lopetan kuvailut nyt tältä kertaa tähän, että ei muuta kuin morjesta taas.